Tavoitteena on rakentaa pienen perheen energiatehokas hirsitalo kohtuullisilla kustannuksilla. Se on niin se kaikkein tärkein, mistä lähdettiin liikkeelle. Se on alkanut noin 2 vuotta sitten, kun on olemassa myytti, että hirsitalosta ei voida tehdä rakenteeltaan energiatehokasta, niin se myytti tässä tapauksessa pyritään murtamaan. Ja kun Marko suunnitteli talon rakentamista ja hänellä oli tavoitteena rakentaa hirsitalo, niin minä sitten ehdotin, että jos tehtäisiin tällainen pilottikohde, jossa yhdistetään hirsitalo ja energiatehokkuus. ETH-kodissa haetaan energiatehokkuus useilla eri vaihtoehdoilla. Ensinnäkin kaikkien lämmöntalteenottojärjestelmien tehokkuus on optimoitu ja lämmön tuotossa käytetään vesikiertoista tulisijaa, jossa lämmön vaihtimella osa tulisijan lämmöstä siirretään varaajaan. Lisäksi aurinkokeräimet tuottavat yli 50% käyttöveden lämmityksestä. Harmaiden jätevesien lämmön talteenotto on yksi kaikkein vähiten käytettyjä tekniikoita tällä hetkellä. Tehokkuudeltaan ihan riittävä. Ilmastointi on hoidettu lämmön talteenotolla ja siellä päästään vuosihyötysuhteessa yli 75%. Projektin aikana ei ole tähän mennessä ilmentynyt mitään ongelmia. Aloitettiin viime heinäkuussa. Työ on edennyt todella sujuvasti ilman mitään suurempia ongelmia. Ja tässä vaiheessa on sisustustyöt menossa. Lattiat ja seinät ovat saaneet pinnotteen. Ainoastaan kosteiden tilojen lattiapinnotteet ovat tällä hetkellä kesken. Keittiö on asennettuna. Ulkopuolelta rakennus on pääpiirteittäin valmis ja todennäköisesti muutto taloon tulee tapahtumaan noin kuukauden sisällä.